No hyvää päivää. Talvihan se sieltä tulla tupsahti tänäkin vuonna ja vieläpä mukavan varhaisessa vaiheessa ainakin tänne Pirkanmaan seudulle, missä itse asustelen. Ja sehän on hieno juttu ja se tarkoittaa sitä, että pitää kaivaa varastosta talvivaelluskamppeet ja talviretkeilykamppeet esille. Ja mullahan on aika vakiintuneet talvivaelluskamat, sukset, ahkio, majoitteena on joko kotateltta ja kamiina tai riippumatto vähän reissusta ja pakkasen määrästä riippuen ja näin. Ja pari uutta varustetta on kuitenkin hankkinut tälle talvikaudelle ja tästä eteenpäin. Ja niistä ensimmäinen on lumikengät. Mun vanhat lumikengät rupes hajoamaan, niin mä hankin uudet. Ja nämä on samanlaiset kuin nuo edelliset. Mä perustelen myöhemmin, että miksi mä kelpuutin kumminkin samanlaiset kuin nuo edelliset hajonneet. Ja sitten mulla on bensakeitin. Ja sitähän pidetään niin kuin yleisesti semmosena kaikkein talvikelpoisimpana retkikeittimenä, niin sanotusti retkikuntakelpoisena keittimenä, niin mulla on nyt semmonen ensimmäistä kertaa sitten tällä talvikaudella käytössä. Ja katsotaan vähän näitä kamppeita, puhutaan näistä ja testataan kauanko kestää kiehuttaa 1 litra vettä bensakeittimellä. Katsotaas. Mitä muuten tykkäätte tästä mun keitin laatikosta? Kaikilla oikeilla vaeltajillahan on semmoset hienot metalliset laatikot retkikeittimelle tai tälle bensakeittimelle, mutta mulla on tämmönen Markan muovilaatikko Ikeasta, kun mun mielestä tää on vaan jotenkin niinku riittävä tähän tarkoitukseen. Arvauksia otetaan vastaan, palaako se heti ensimmäisellä reissulla vai vasta toisella. Ei se pala, se on täysin turvallinen, mä oon ihan varma siitä. Mut joo, näistä lumikengistä, niin mulla on ollut viimeiset 11 vai 12 vuotta tämmöiset TSL 227 XL lumikengät, ja nämä on ollut tosi kovalla käytöllä etenkin silloin ensimmäisinä vuosina, kun mulla ei ollut vielä suksia. Mä tykkäsin mennä kaikenlaisiin hankaliin maastoihin lumikengillä, kun näissä on täydellinen pito, täällä on piikit pohjassa ja näillä pääsee vaikka mihin semmoisiin jäisiin rinteisiin ja hankaliin louhikkopaikkoihin tai tämmöisiinkin talvella, mihin ei muuten oikein ole mitään asiaa. Niin näillä on kuljettu monessa paikkaa, mutta nämä on nyt alkanut halkeilemaan. Tää niinku ihan varsinainen kenkämateriaali tässä niin on tullut rumasti halkeamia ja näitä on korjattu, mutta mä en enää niinku luota näihin sillä lailla, että näitä johonkin erämaareissulle ottaisi tai sillä. Ja lumikengäthän ei varsinaisesti ole pakolliset niin kuin hiihtovaelluksella, mutta ne helpottaa tosi paljon elämää, jos pitää vaikka niin kuin kerätä polttopuuta siitä leirin ympäristöstä tai tallata vaikka reitti johonkin virtaveden äärelle, niin se on niin kuin 1000 kertaa helpompi tehdä tämmöisillä pikkulumikengillä verrattuna pitkiin suksiin, minkä kanssa sitten räpistelet siellä leirin ympäristössä. Että nämä painaa niin kuin 2 kiloa yhteensä vai vähän yli. Mutta mä oon pitänyt sen ihan niinku hyväksyttävänä ja hyödyllisenä juttuna, että ne on niinku mukana ahkion päällä siinä. Ja mulla saattaa valitettavasti olla oma osuus siinä, että ne on alkanut hajoamaan nämä kengät. Että mulla tuli mieleen semmonen tilanne joskus, että mä oon lyönyt niinku auton takaluukun kiinni sillä, että nämä onkin jäänyt väliin tai nämä on ollut liian korkeasti siellä nämä kengät, niin se luukku on niinku lyönyt siihen päälle, että näitä halkeamia on saattanut tulla siinä. Ja sitten toinen mahdollinen itse aiheutettu skenaario on semmonen, että kun mä oon laittanut nämä aina niin ahkion päälle remmillä kiinni, niin mä oon joskus kyllä niin vetänyt tosi tiukalle ne siihen, että se saattaa olla niin kuin, että mun oma toiminta on niin kuin aiheuttanut nämä halkeamat näissä kengissä, mutta mulla ei täyttä varmuutta siitä ole. Mutta mä oon kumminkin tykännyt näistä kengistä niin paljon, että nämä on kumminkin palvellut yli vuosikymmenen. Niin mä en sitten epäröinyt ostaa samanlaisia uusia. Nämä on nyt vähän eri kuosissa. Tää on tää suomalainen M05 kuosi. Ja siteessä on tapahtunut pikku yksityiskohtamuutoksia, mutta ei mitään olennaista. Että näihin mahtuu niin kuin kaikki mahdolliset jalkineet. Mä oon laittanut jopa semmoset huopavuorisaappaat näihin siteisiin, missä on semmonen niin kuin kärkirantti siinä, että se pidentää sitä kengän kokonaispituutta vielä tosi paljon. Niin semmosetkin mahtuu näihin. Ja nämä on vaan ollut niin hyvät ja tosiaan täällä on piikit pohjassa, 6 piikkiä. Sitten on vielä tämmönen kärkirauta tämmönen, millä saa vielä oikein kunnon purevuutta sitten siihen niin kuin askeleeseen. Ja vaelluksella nämä on siitäkin hyvät sitten, että jos on joku oikein niin kuin jyrkkä nousu ja ahkio painaa paljon, niin lumikengissä kun on täydellinen pito, niin on hyvä niin kuin vetää sitten ahkio ylös jotakin semmosia liukkaita jyrkkiä mäkiä. Se on lähinnä sitten niin kuin kevätpuolen juttu ja se. Ja sama voi olla myös sit niinku jyrkkien laskujen tekeminen ahkion kanssa, että sehän niinku työntää siellä takana tietenkin se ahkion massa, niin siinä voi olla vähän niinku vaaratilannekin päällä sitten, jos lähtee sukset
luistamaan niin kuin sillä, että se lähtee lapasesta se homma ja siinä on vaarana, että voisi törmätä johonkin puuhun tai näin. Niin siinäkin tilanteessa sitten lumikengillä pystyy tekemään niin kuin semmoisen täysin hallitun laskun sitten ihan minkälaisessa mäessä tahansa. Ja näiden syiden takia mä pidän lumikenkiä mukana vaelluksella, vaikkei niitä nyt sillä niin kuin 100-prosenttisella ehdottomuudella kyllä tarvis. Jos joku nyt miettii, että mihin niitä suksia ylipäätään sit tarvitaan, kun on kerran lumikengät mukana, että miksei käytä vaan niitä siellä talvivaelluksella. Ja se vastaus on ensinnäkin siinä, että suksilla sä käytät tosi paljon vähemmän energiaa. Sä teet niinku vähintäänkin puolet vähemmän töitä kuin lumikengillä, kun sä niinku liuuttelet suksilla eteenpäin. Ne on ihan ylivertaiset siinä ja sitten pitkät sukset pysyy niinku pehmeän lumen pinnalla sieltä niinku kärjestä, että se suksen kärki pysyy pehmeän lumen siinä niinku, ei nyt välttämättä ihan pinnalla, mutta siellä yläreunassa kumminkin ja sä vaan sit aina niinku työnnät sen suksen siihen lumen päälle. Tämmöinen lumikenkä se uppoo sinne pehmeeseen puuteriin ja jokaisella askeleella sä vedät monta kiloa sitä puuterilunta niin kuin ylöspäin sieltä, kun sä nostelet jalkoja. Että se on se syy, minkä takia sukset on täysin ylivertaiset niin kuin vaellusvarusteet lumikenkiin verrattuna, jos puhutaan tuommoisesta niin kuin pehmeästä upottavasta lumesta. Ja suksillakin saa tehdä ihan riittävästi hommia, että ei sekään ole niin kuin mikään semmoinen taikakeino. Joo, mä oon kauheasti tykännyt tästä lumikenkämallista ja mä todella nyt soisin mieluusti, että nämä olisi nyt mun lopun elämän lumikengät sitten, niin kuin mä ajattelin näistä vanhemmista silloin vuosikymmen sitten, kun nämä hankin, kun nämä vaikutti niin sitkeältä ja semmoiselta niin kuin tuhoutumattomalta, kun näitä on käyttänyt, mutta joo, täytyy nyt ainakin varmistaa se, että mä en itse pahoinpitele noita sitten rikki noita kenkiä. Joo, sitten tästä keittimestä, niin tämä on Primus Omnifuel 2. Ja tämmöisen ideahan on, että se polttoaine niin kuin paineistetaan. Täällä pullossa on niin kuin pumppu. Se ainepullo paineistetaan, jolloin se työntää sitä polttoainetta ulos sieltä. Se on sen takia tosi toimintavarma sitten myös talvella. Että tämä kyseinen malli on tosi vanha malli ja tämä on ihan hyvässä maineessa. Ja ei tässä oikeastaan muuta huonoa puolta ole kuin, että tämä pitää kauheita meteliä. Se on niinku oikeastaan ainoa semmoinen tunnettu huono puoli tässä, että muuten tämä on niinku kestävän laitteen maineessa ja sillä lailla. Niin mä sitten päädyin sen kannalle, että mieluummin niinku semmoinen käyttöä kestävä ja semmoinen NS-karvalakkimalli mieluummin sitten kuin jotain hifistelyä, mikä niinku saattaisi olla jotenkin alttiimpi rikkoontumiselle. Tässä voi käyttää kaasua, diiseliä, bensaa, monenlaisia polttoaineita. Sitten vaan pitää vaihtaa sen mukaan tuolta pohjalta suutin, että minkälaista polttoainetta tässä käytetään. Ja mulla on nyt täällä pullossa Primuksen omaa semmoista powerfuelia. Se on niin kuin heidän semmoinen optimoima polttoaine tämmöisille, että se nokeaisi vähemmän. Ja sillä kun tässä voi tulla sitten ongelmia, että se suutin tukkeentuu ja sillä lailla, niin se polttoaine pitäisi olla sitten optimi. Siinä suhteessa mä en vielä tiedä sitten, että onko se se mun, niin kuin, mitä mä sitten tuun eniten käyttämään, mutta nyt tässä vaiheessa ainakin olen käyttänyt vielä sitä. Mä oon justiin täyttänyt tämän pullon polttoaineella, eli täällä ei ole nyt painetta täällä pullossa eikä letkustossa. Ja nyt kun lähdetään käynnistämään tätä keitintä, niin sekä pullon päässä että keittimen päässä on venttiilit vielä kiinni. Sitten mä tällä pumpulla paineistan tuon pullon ja nyt kun se on täynnä polttoainetta, niin semmoinen 20 toistoa pitäisi riittää. Noin. Sitten voidaan päästää se tonne letkuun, se polttoaine tosta. Ja nyt tää esilämmitetään tää polttoainekulho tai mikä tää nyt onkaan tässä, niin tänne päästetään vähän polttoainetta, mutta ei jätetä vielä venttiiliä auki ja sitten sytytetään se polttoaine, niin se lämmittää tämän. Mikä tää nyt nimeltään onkaan tässä tää kulho tai tuossa keskellä, niin mä päästän vähän sinne polttoainetta. Sitä ei paljon tarvitse.
Mä ostin tämmöisen sytkärin, tämmöisen Pietson, tämmöisen Primuksen oman, mikä tekee tommosen pikku sähkökaaren tänne. Mun mielestä on ihan sysihuono, se on ihan niinku tuurista kiinni. Katsotaan, olisiko nyt tuuri. No ei oo kauheasti tuuria kyllä, tai sit mä en vaan tajua jotakin ton käytöstä, mutta vanha kunnon kipinärauta hoitaa yleensä tän homman aika tehokkaasti, kyllä. Sitten kun toi liekki alkaa tuosta hiipua, niin sit voidaan avata täältä sitä painetta ja sitten se varsinainen niinku keittimen käyttö voi alkaa. No niin, nyt alkaa liekki pienenemään. Räjähtääköhän se? Kellotetaan nyt huvikseen sitten, että kauanko kestää kiehuttaa 1 litra vettä. Tää on kylmää hanavettä ja tämän tilan lämpötila on joku maksimissaan 10 astetta ehkä. Eli aika viileetä on, ei ole todellakaan mikään huonelämpö. Feikkitesti. Sitten kun tää keitin niin sammutetaan ja pakataan, niin pitää polttaa noi letkut niin tyhjäksi ensin siitä polttoaineesta, niin tää pullo käännetään tässä keittimessä niin tällainen toistapäin. Tuo pumppu ei ole niin suorassa tuolla, eli se vetää sitä polttoainetta niin täältä pumpun päästä, ja nyt se pumpun pää nousi niin polttoaineen pinnan yläpuolelle. Mä oon yleensä laittanut vielä sitten jonkun tämmösen tänne niin varmistamaan, että se nousee kunnolla, se pumppu sieltä polttoaineesta ylös. Se saa nyt siis tossa sitten palaa niin kauan, että se sammuu. Joo, 6.47 eli käytännössä 7 minuuttia. Sitten kun menet sinne retkeilytavarakauppaan, niin ne sanoo sulle, että 2 minuutissa kiehuu, niin tiedät sitten, että ei nyt ihan. Mulla olisi vähän glögiä tässä. Tulee testivedelle jotain käyttöä. Tosta keitin mallista vielä sen verran, että kaikilla tämmöisillä monipolttoainekeittimillä ei ilmeisesti pysty niin kuin pitämään semmoista hiljaista tulta kauhean hyvin, että jos vaikka vähän pidempään keittelee jotain ruokaa tai tällä, mutta tällä pystyy. Että se on ainakin semmoinen ominaisuus, mikä mun mielestä kannattaa ottaa huomioon, jos tämmöistä hankkii, että pystyykö sillä niin kuin keittämään myös hiljaisella tulella vai onko siinä aina niin kuin kauhea teho päällänsä. Tuommoinen bensakeitin on siis huomattavasti energiatehokkaampi kuin esimerkiksi marinoli niin kuin pakkasessa, että polttoainetta kuluu vähemmän, mutta se antaa silti parempaa tehoa ja on toiminta varmempi ja näin, että marinoli toimii pakkasessa, mutta se on kauhean hidas ja semmoinen niin kuin, ja sitä kuluu tosi paljon sitä polttoainetta, sit jos keittelee jotain vähän niin kuin enemmänkin lämmittämistä vaativia ruokia ja sillä lailla, että kyllä sillä niin kuin pärjää, mutta ei sitä kauheasti kyllä kehumaan voi ruveta niin kuin talvikäytössä. Nollan yläpuolella sitten marinoli on ihan hauska ja hyvä retkikeitin, tuommoinen niin kuin polttoaine kyllä. No kaasuissahan on se ongelma, että talvella pakkasessa se kaasu ei meinaa tulla ulos sieltä pullosta, että edes nykyiset talvikaasut ei ole mitenkään hyvässä maineessa siinä, että ne toimis kauhean hyvin niin kuin talvella sitten kovemmassa pakkasessa, että sitä kaasupatruunaa tarvitsisi aina
käytännössä lämmittää takin alla tai jossain makuupussissa tai näin, että ei aina kauhean kätevää. Tämmöisen keittimen kanssa näitä ongelmia ei pitäisi olla, mutta katsotaan sitten, aika näyttää, että minkälaista tuommoista on käyttää ja sillä tavalla. Mutta joo, nämä oli mun uudet varusteet nyt tälle talvikaudelle tai tästä alkaen ja pieni vilkaisu niihin. Mulla ei nyt muuta tässä kohtaa. Kiitoksia mielenkiinnosta ja seuraavassa videossa jatketaan.